pääni pimeän seppeleen, jotta en sinua näkisi. Miten taittavat linnut siipensä? Miten vyöryvät vedet kallioiden alla? Miten nousevat metsät tuulten mukana? Ja pilvien sateet jäämettyvät kiveksi. Sinua rakastan, yö painaa pääni pimeän seppeleen, jotta en sinua näkisi. Miten huutaa minulle avaruus? Miten kirkuvat tähdet ohimonin läpi? Miten itkevät lapset maailman rannoilla? Ja merien yllä savuavat sydämet. Sinua rakastan, niin liikkuu pehmeä kätesi kuin vene varhain aamuisella joella.